Ei muuta kuin tervetuloa Missä Vika podcastin pariin. Tervetuloa Juha Koskeniemi. Mukava saada sut tänne tänään paikalle. Joo, kiitos, kiitos vain, että kutsuit. Että. Mitäs tässä? Miten meillä menee? Hyvin menee. Hyvin menee? Hyvin menee, mutta menkööt, sanoo joku. Joo. Vähän sellainen NS Extempore jakso. Tänään tultiin tänne Ideaparkille, kun ensi viikonloppuna on tosiaan airdriftingin tapahtuma. Simulaattorikisat. Mielenkiintoinen. Toivottavasti tulee paljon porukkaa paikan päälle. Ja päästään niin näkeen vanhoja tuttuja myös. Kuljettajia, simukuskia ja oikean elämän kuskia. On kyllä innoissani kumminkin. Tässä ei ole pitkään aikaan ollut mitään tällaista actionia. Ja... Ei. Vähän talvi on pitkä aika. Talvi on pitkä aika, että ei niin kuin näe sitä vähän niin kuin driftingiperhettäkään, mikä on niin kuin muodostunut tuohon. Ja siinä on tiukka yhteisö. Hyvä johina on. Siinä. On. Ja... Säkin on vähän niin kuin tulos siihen. On joo, tervetuloa. On mulle vähän uutta. Tervetuloa perheeseen. Joo, kiitos. Ei tässä mitään. Se oli hauska, kun Krisse Aalto laittoi mulle viime viikolla, että missä lisää infoa tästä, että hänkin haluaisi tulla, että hän on just ostanut uuden simulaattorin, että hänkin haluaisi tulla mestolle. Ja sähän sitten soitit Krisselle ja ilmoitit, että joo, että sä otit tietysti kisassa mukana, että joo. Listoilla. Joo, että tervetuloa ihan niinku kisaa, eikä vain höntsäälemään tänne. Joo, Krissähän mennä. Aluksi, että hän tulee vaan niinku ajelemaan. Niin, se tuo simulaattorin tuohon ja ajelee ja näin poispäin. Että se oli sillä niinku alkuperäinen tarkoitus, mutta sain puhuttua kisaan mukaan ja se on tosiaan pitää vetää siitä, kun kättä lippaan. Kyllä, ehdottomasti. Ja mähän tosiaan juonnan tapahtumaan ja heitän vähän haastattelua siellä eri kuljettajista. Ja... Joo. Tulo hieno tapahtuma. Tulee varmasti, joo. Meillä on vähän tavaraa myynnissä siinä ja varmasti monella muullakin on tavaraa myynnissä. Että... Röispipoa ja Missä Vika -pipoa ja systeemiä. Mun Missä Vika -pipo haisi kuule niin paljon vasikan ajolle, että mä valittiin röissin tänään. Ei mitään, homma ok. Joo. Hieno homma. Näin. Kaupalliset jutut tässä vaiheessa. Heitetään vain. Ollaan Ideapark Seinäjoella. Ideapark Seinäjoki on yhteistyössä vahvasti tässä podcastissa. Ja Korsu Oy tekee erilaisia jauhekuljetuksia. Ja varaosa Linna halusi jatkaa meidän kanssa hedelmällistä yhteistyötä. Käytiin siinä pikkusen varaosa Linnalla piipahtamassakin. Me käytiin vähän piipahtamassa, joo, ja tutustuttiin siihen, mitä niillä oli. Ja tehtiin siitä sellainen... Speksataan varaosalinna video. Kyllä. Joka tulee YouTubeen tässä nyt. Viikon kahden päästä. Joo. Ei me kauan. Joo, että tämä podcasti kun on tullut pihalle, niin se luultavasti on siellä katsottavissa. Joo, ehkä. Hyvin todennäköisesti. Joo. Tai tulee tästä muutaman päivän päästä. Hienoa. Ja menkää ihmeessä katsomaan se. Me saatiin sain paljon kuvattiin, koska siellä oli paljon tavaraa. Oli vanhaa, uutta ja hyvin mielenkiintoisia. Siellä oli korjaamon puoli oli aika laaja. Siellä oli 9 nosturipaikkaa autoille ja raskahan puolen korjaamua tilaa oli reilusti. Ja vähän tällaisia yllättäviä juttuja. Hei, yllättävinä juttuina pitäisikö heittää vai antaako ihmisten katsoa, mutta siellä oli muun muassa suutin penkki. Huolto, joo. Niin, huolto ja suutin penkki, että pystyy testaamaan niin kuin kilpa-auton suuttimia. Joo. Oltiin vähän, että wow. Joo, täällä on tällainen. Niin. Joo, täällä on tällainen. Ne oli sen koneen finjektoritakin sinne oikein niin kuin tilanne ja näin poispäin. Toivottavasti tulo on nyt käyttöön sitten enemmänkin. Että ollut nyt vähän sillä käytöllä, mutta voin sanoa, että jatkos omat suhteen, niin me huolaan sieltä varmasti. Ja sitten justiin kun kiertiin sitä varastoa, niin siellä oli niin paljon sitä tavaraa ja kaikki vanhoihin autoihin löytyi OHC:n öljypohjan tiivistettä. Joo, löytyy. Ja jos jonkun muista muutakin tiivistettä ja kaikkia löytyy kyllä, että siitä tuli kyllä varmaan tosi viihdyttävä video kyllä. Tuli. Ainakin sitä oli mukava tehdä. Oli, niin hauska, oli kyllä niin hauska päivä sitä tehdä. Oli. Menkää ihmiset se katsomaan ja tilatkaa kanava, niin tänne se paukahtaa johonkin vaiheeseen eetteriin, niin tällain. Ja mites sitten nämä speksausvideot? Me ollaan käyty speksaamassa nyt normaali. Olli Koskelan... Perhefarmari, E46. Joo, siitäkin on nyt video jo tullut. Ja varaosa Linna, niin jos jonkun firma, yritys, kauppa, jos haluatte, että tullaan speksaamahan teidän systeemit, niin ottakaa yhteyttä. Ehdottomasti. Sulla on jotenkin toiveita jostakin, että sä haluaisit
ajamaan kaivinkonetta. Siitä on pitkä aika, kun mä oon viimeksi ajanut kaivinkonetta, niin olisi hienoa toteuttaa tällainen Missä vika -podcast maanrakennushommissa. Ajaisinko mä sitten tota niin... Dumperia. Dumperia. Ajaisin dumperia. Eikä ole siis 110 viiattia, minä olisi maakäärryppeenä. Mä oon sellaista mä oon ajanut. Tai itse asiassa varmaan M135 taitaa olla viimeinen nyykkärillä, millä mä oon ajanut maakäärryjä. Joo. Kyllä, mä uskon, että jostakin voi löytyä. Jos on joku maanrakennusfirma, niin ottakaa yhteyttä, niin, niin olisi kovaa setti. Hoidetaan homma pois kuliksimasta. Kyllä. Mitäs muuta sitten? Meillä lähti yhteistyöhön Pohjanmaan osuuspankki. Joo. Ja tota, taloushetki asialla. Mikä on taloushetki asia? Taloushetki asia on sellainen, että sä pystyt varata Poppankin verkkosivulta sellaisen taloushetken. Ja taloushetkessä käydään ihan niin kuin läpitte sun niin kuin, siis no, niin kuin talousasioita, jos sä tarvit jotakin vaikka lainaa, asuntolainaa. Joo. Tai jotakin niin kuin neuvontaa raha-asioissa tai ihan mitä vaan. Sä pystyt periaatteessa, jos sun pitää vaihtaa niin kuin sun, haluaisit vaikka vaihtaa Poppankille niin kuin, siis tilin sinne avata. Joo, niin kyllä. Sä varat sen tota Pop-taloushetken ja sitä kautta niin kuin päästään hoitamaan niin kuin asioita. Tämä Pop-taloushetki on myös niille uusille asiakkaille ja sitten niin kuin valmiiksi oleville. Ah, mielenkiintoista. Joo. Sitä kautta pääsee sitten, niin kuin, saa hoidettua, että pääsisi asiakkaaksi sinne. Joo, kyllä. Hyvä, joo. Ja tota, näin. Homma ok. Homma ok. Hei, mun on pakko kysyä, kun nyt pääsit ajamaan sitä Koskelan Ollin 800 heppaasta tuota E46:sta ja siellä oli tuota RT Riftin tukivarret, siellä oli vähän enemmän kulmaa niin kuin mitä normaalisti on tottunut ajamahan, ja oli muuten hyvä piikikki oli alla. Oli. Joo, se on melkein niin kuin tuikku uudet piikit, niin minkämoinen oli ajaa? Ajoasento ei ollut vissiin. Ajoasento ihan... ei ollut, se oli vähän hankala, koska mun piti tosi paljon kurkotella ja joo. Näin, mutta se oli tosi mielenkiintoista. Kyllähän niin kuin. Paljon väki speksaili sitä, että no, mitä tuosta nyt tuloo, että kyllähän tuo nyt on sen näköistä, että onko Pauli ikään ajanut autolla. Joo. Tuli tällaisia kommentteja. Välillä tuli tietenkin niitä, että hyvin pölökkö juoksi ja homma ok, ja kyllä sitten se tuntui niin kuin hyvältä, että se pystyy niin sitä vehettä hallita. Mutta tota, on se nyt selvä homma, että jos sä oot 10 vuotta ajanut takamoottorisella autolla ja välillä legendsillä, niin sitten sut laitetaan tällaiseen riftingiautoon, minne kääntyy pyörät ihan pirusti, ihan erilainen painopiste niissä autoissa, mitä mä oon niin kuin ajanut. Joo, kyllä, kyllä. Että erilaista, mutta taas sitten, kun ajanut simulaattoria, niin se esimerkiksi se kytkimen ja käsijärjy pitäminen, niin se tuntui niin helpolta, niin kun on simulaattorissa osannut vetää sitä, että tosi paljon pystyin ottaa niitä oppeja sieltä simulaajamisesta kyllä siihen, kun ajettiin tota vehettä. Joo, ja siihen vaatii sitä tiettyä, kun lähdetään niin kuin oikeaan elämään niin kuin sitä toteuttamaan sitä, että päästään ratista irti, niin se vaatii niin kuin hetken aikaa sellaista totuttelemista, että sä luotat siihen, että sä voit päästä niin kuin, tuntuu hullulta, mutta että sä ajat 800 heppaista autoa nelosella, kolmosella johonkin nopeassa kurvissa luukku auki, ja sitten siitä puoleen toiselle vaihto tapahtuu sillä, että sä pääset ratista irti. Tuntuu siltä, että tästä nyt ei todellakaan saisi päästä irti missään tapauksessa. Mutta kun se hetken... ratti pyörii kumminkin niin ei kerkeä kuinkaan niin kuin, ei. Mukaan. Mutta taas sitten jossakin Fiatissa, jossa päästät ratista irti, niin toinen ajaa sun etupyörähän ja se on niin kuin... Se on sitten siinä. Joo, että sitä ei pysty verratakaan. Ei. Siellä oli niin, että tota niin osa oli kommentoinut sinnekin, että no miltäs niin kuin tuntui nyt ajaa niin kuin tällaista verrattuna jokkisautoon, että oliko nyt vähän niin kuin paremmat ajominaisuudet. Niin mä kommentoinkin sinne, että tota niin vähän kuin vertaas niin kuin leivin paahdinta ja tehosekotinta. Että molemmat on kodikoneita, mutta ihan eri käyttöä. Niin kuin että leivin paahtimella on hyvä paahtaa se leipä ja kodinkoneella on niin kuin hyvä leipua vaikka mustikkapullia. Niin kyllä, joo kyllä. Tuo on hyvä vertauskuva kyllä, niin se vähän niin kuin on tässä tapauksessa kyllä. Ja ei se, tuo jäällä ajaminen on vähän sellaista, se jää oli vähän oli tota... epätasaisuuksia ja tollaisia, ettei se luisun ajaminen siihen sellaista ollut, se piti tosi lujaa paiskua, että sen sai sellaisen luisuun, että se halusi mennä paljon suoraan tuo auto, että se ei ollut niinku sellaista puolelta toiselle niinku nakkelemista, vaan sitä piti taistelleen kyllä vielä välillä. Että. Mutta oli mukava olla siellä, kun
molemmat, sinä ja Olli, oli heti niin, kuin niin että joo, että niin kuin, teen niin kuin näin ja teen vähän näin. Ja tosi hyvä oli se niin kuin ohjeistus siihen. Kyllä. Ja sitten kumminkin annatte se oman tilan, että no joo, nyt sulla on auto siinä, että mene koittamaan. Että... Joo. Ja se on ensi puraasu. Ensi puraasu, joo. Kyllä se siitä sitten. Kyllä, se on... mä uskon kanssa. Hyvä, mielenkiintoista. Tuo on hyvä. Hienoa, että pääsit koittamaan. Hieno mahdollisuus Ollilta, kiitoksia siitä. Ehdottomasti. Ja koko tiimiltä. Ehdottomasti joo, niin hauska porukka kanssa siitä, että hauska päivä oli. Että paljon tuli kanssa kommenttia siihen videoon, että tuota niin. Tosiaan kun tämän videon katsoo, niin oli niin hyvän tuulista, että tekisi mieli itsekin lähteä vähän jäälle. Joo, tuli muutakin paljon kommenttia. Sitten sitä tuli paljon, että yksi kommentoi mulle, että hyvä, että löytyy tällaista porukkaa, joka niin kuin neuvoo ja sparraa niin kuin toista. Kertoo, niin kuin, että sulle kerrottiin neuvoja. Joku mullekin oli tarttunut se sama fiilis, mikä siellä oli siellä jäällä. Että autetahan niin kuin, ja tuetahan, eikä ruveta, että tälläpä tehnyt näin ja onpa tyhmästi tehty. Vaan lähdetään niin kuin neuvomahan, eikä lähdetään niin kuin dissaamaan mistään asiasta. Että just niin. Annetaan se oma tila tehdä. Ja, Ja taas sitten, jos te näette, että mä teen jonkun homman, niin kuin miten sattuu, niin heti sanotte, että ei Pauli näin, koska... Se on haastavaa, jos oppii väärälle tavalle. Joo, se on justiin tuossa, mitä pyritäänkin, että pyritään välttämään sitä väärälle tavalle oppimista. Mutta kyllähän siitä sitten itsekin kyllä nautin, että ihan oli ihan soittopeli, se on kyllä, ei siinä mitään. Ja mullahan on samanlainen kotona. Niin on. Se on ihan, se on hyvä tuote, on kyllä, hyvin ovat saaneet pojat kyllä tehtyä sen kyllä. Joo, mites se mun tuote? Joo, niin sata... Niin mä sanoin, että mulla on sellainen ei, kotona. Ei, niin mä sivuutin sen, sori. Miksi sä sivuutit? Niin sulla on nelikutonen kanssa. Mulla on nelikutonen kotona. Teinikuutio kotona löytyy. Joo, se on... Varasto. Joo, se oli varastona, että sä laitot mulle sitä videon, niin sieltä löytyy tota kupla... 124 AC Vinkämin öljypumppu löytyi sieltä. Joo, se oli imusarjaa ja vetaria ja... Joo, kyllä siitä jotakin me sillä keksitään. Puolikaadethan siellä oli. Siellä puolikaadet, joo. No, hieno harmaa metallihohto. On peli kyllä sekin kyllä tavallaan se, joo. Elikkä siis jotka ei tiedä, niin mulla on sellainen vanha jäädata-auto. True HC Polyvlog, se on jo tietää. Mä oon tehnyt joskus videoita siitä. Okei. Okay. Pari-kolme vuotta sitten, kun mä oon ollut jäällä ajamassa sillä. Joo. Mutta 320-kutosen koneella perävälitys vaihdettu aivan vääräksi. joo, kyllä. Että... Tuntuu, että on 2-1, ykkönen ja kakkonen, niin kuin 2-1. Joo, pitkä, kyllä. Ihan liian lyhyt, ja kolmonen on taas sitten liian pitkä. Et, ei mitään, silloin kiva joskus käydä höntsäämässä. Joo, kyllä. Pellu laajettu niin, että on nasta takana ja piikit edessä. Joo, kyllä, mutta se on kiva leikkimistä, se on ihan superhauskaa kyllä. Joo. Kyllä, höntsistä höntsi. Niin se on sanoa. Höntsistä höntsi. Mutta sekin on kumminkin sellainen, Höntsein. Että on. Niin sekin on kumminkin sellainen, puolikaadet on valmiiksi niin kuin tehty, ja ne on niin kuin ns... tehty sääntökirjan mukaan, että kun sä teet sen etukaaren sinne ja laitat oviputket ja yläristikon, niin siinä on niinku driftingiauton kaaret tehtynä. Joo, tai minkä vaan. Niin, ja pitää muistaa, että näin tämä Koskelan G46 on niinku syntynyt. Se on ollut alun perin siellä Ruohosen pajan tekemät kaaret. Se on ollut 328 vapari, ja silloin on ajettu jäällä. Joo. Ne on niinku ollut jätkillä siinä tota, niinku hönsä jääautona. Sitten patakattila sinne soittopeliin ja ne on vahvistanut kaikki alustat ja systeemit ja pannut kääntyvyydet ja viimeistellyt sen, niin sitten se oli tollainen tuote sen jälkeen. Joo, että on, siinä niinku, on se mahdollisuus sullakin siinä, että ei siinä mitään. Jotakin mä sitä kyllä kehitellään. Ihan varmasti. Ja pitää heittää tähän väliin, RN Putkipalvelu on tehnyt mulle kaaret sinne. RN Putkipalvelu tekee tuolla Oovistis eri kilpa-autoihin kaaria ja näitä, niin kyllä sinne kannattaa ottaa yhteyttä, jos tarvittaa. Ehdottomasti. Ja Kyrös, Ruohosen Mikko kanssa painaa siellä. Se painaa kaaria kuin lautapää härkä. Tällaisena ilmaisena mainoksena. Näin menee, juu, kyllä. Että tuota, jos jollakin on sellainen peltoauto, haluaisi tehdä muksuille jotakin, lisätä turvallisuutta, niin näihin esimerkiksi kannattaa ottaa yhteyttä. Joo, ehdottomasti, ja kaaret on aina hyvä. Kaarien jälkeen totta kai tietysti pitää muistaa, että sitten pannaan kuppipenkki ja vyöt, kunnolliset vyöt sinne. Ja turvakaari pehemusteet laitetaan kans niihin kaariin. Harjun Jarnolle terveisiä. Kyllä. Joo, kyllä. Niin tota, sitä tuloa silloin. Turvallisuutta ei ole ikinä liikaa. Kyllä. Lisättykö. Mennäänkö seuraaviin asioihin? Mä tossa oon heittänyt sulle tota sellaisen aiheen, mitä mä haluaisin niinku käsitellä jossain jaksossa. Ja ne on tällaiset niinku hurjimmat laitteet ympäri maailmaa.
Mm. Mä sytyn aina, jos mä näen justiin TikTokissa, mä en tiedä minkä takia TikTok ehdottaa mulle kaikkia niin kuin mahdottomia koneita ja tota, YouTubesta tykkään kanssa katsoa tällaisia niin kuin World 10 hurjinta laitetta. Machines. Niin. Mm, kyllä. Niin, niin. Haluaisitko sä aloittaa? Sulla oli siinä joku semmonen nopea juttu. Mä näin sen, joo vitsi. Oh. Mä jaon sen sulle sen sä saman sen videon. Mulle. Joo. Joo. Se on siis niinku tota, se on niinku ohjuksien nopeustesti. Siinä videolla. TikTokissa. Joo, joo, tehty niinku tällainen, että mikä menee, on ohjuksia nimetty ja mikä menee tiettyä nopeutta. Siinä aloittaa mun mielestä, olisiko Mac 3 tai joku, aloittako ne menemällä niinku 2500 kilometriä tunnissa, 3 000 painaa joo, siinä. Joo. Ja sitten aina tulee niin kuin aina parempaa ja parempaa. Siinä tulee sitten joku uusi nimi, on joku Tridentti 2 ja se painaa menee 4 000. Mä uskon, että moni on nähnyt TikTokista tämän, koska siinä on paljon näyttökertoja. Niin. Tosiaan siinä on tällainen niin kuin aavikko ja siinä niin kuvataan niitä ohjuksia ja siellä puut heiluu siellä taustalla. Ja... Ne on niin kuin tehty liikkuvaksi siihen. Sitten aina joku tuo ohittaja. Sitten kun sä luulet, että justiin mäkin odotin siinä, että no niin, nyt kun tuossa painaa tuo Mac 9 painaa tai 10 painaa, menee 12 000 kilometriä tunnissa, että ei tästä kukaan enää ohitettu. Ei muuta kuin märkää rättiä, joku huitaa, se on sitä ohitteen, joku minuutemän 2 siitä. Olikohan 1 meni ensi ohitteen. Ja tota niin, niin se kulminoutuu siihen, että video niin kuin näkyy, että sä katsot videota, että tässä on vielä niin kuin videota jäljellä, ja nyt mennään 20 kilometriä tunnissa. 20 000 kilometriä tunnissa. Ja miettii siinä kohtaa, että maapallon ympärysmitta on tota niin 40 000 kilometriä. Että nopeakin työntävät siinä niin kuin menemään, että kauan ei saa kestää, ja nyt ei kestä kauaa, joo, kun tuloo kohteeseen. Se on ja... pirun iso aavikko, mihin se on kuvattu. On. Se on iso. On. Se muuttuu mun mielestä, mennään välillä vähän niin kuin veten päälläkin. Mm, niin muuten mennään. Onko siinä kuvastettu vähän niin kuin sitä, kun ne pyörii maapalloa ympäri ne ohjukset? Voi olla, joo. Mm, nyt kun oikein sitä tuumaa, se mennään... Kun oikein tarkkaan katsot, niin se näkyy Kaskisen satama välissä. Joo, joo. Voin sanoa, että sitä pölähdetään ohi, että sinne ei kauan jäädä Kaskisiin pyörimään tyhjään, kyllä, kun se huitaa se. Olisiko viimeinen ollut sitten ohjus, joka menee kaikista luiten, niin olisiko se mennyt 33 000 kilometriä tunnissa, ja se oli minuutemän 2. Minuuttimies 2. Niin. Sillä ei sitten justihin kestä kauaa, kun se pölähyttää menemään, kun se oli niinku, sehän pölähyttää niiden ensimmäisten, mä ajattelin sitä niinku näin, että jos Mac 3 nyt meni 3 000 kilometriä tunnissa, niin tämä minuute 2, jos sillä olisi kuljettaja, niin se kerkisi Berliinissä juoda 2 possumunkkikahvit, ja nämä vieläkin olisi tulon päällä vasta, niin se kerkeä vielä ottaa ne kerran kiinni ja kiertää maapallon ympäri. Että on se niin kuin aika nopea. Voi sanoa, että siinä ei kauaa sitten kestä. Oh. Että se on ihan tajuton vauhti kyllä, mitä ne menee. Kova settiä. Mä en tiedä, miksi se, niin kuin, se pysäytti se video, niin kuin, se pysäytti kyllä mut sitten ihan totaalisesti katsomaan sen koko video. Mä oon katsonut muutamankin kerran, se on niin hyvä. Kyllä. Tota noin. Mulla on sellainen yksi juttu kanssa tossa, mitä mä oon viime aikoina speksannut. Tosi monilla tulee vastaan semmonen video, mihin soi hyvin intensiivinen musiikki. Aha. Ja siinä on panssarivaunu, minkä edessä pyörii sellaiset ketjut. Ja se on niinku miinaharava. Joo. Ja tota, mä oon vähän selvittänyt, että mikä tää miinaharava on. Ja tota, tää panssarivaunu, niin... Se on kuule Sherman Tank. Sherman? Sherman on merkki. Se on yhdysvaltalainen tankki ja tota, se on ehkä lopuksi maailman paskin panssarivaunu, mutta silti jotenkin aivan pirun hyvä. Tiedätkö, minkä takia se on hyvä? No kerro ihmeessä. Sä pystyt lisätä siihen niinku niitä kaikkia eri varustuksia, mitä sillä tehdään. Ahaa, okei. Se on niinku modifioitu. Joo, joo. Onko sinne niinku etunostolaitteet, minkä saat sitten laittaa ja ulosotosta sitten mä uskon, että siinä on, joo, siinä on varmaan jokainen ulosotto. Joo. Varmasti, koska se pystyt laittamaan niin monenlaisia, mutta se on niinku kaikista eniten, mistä mä sytyin, se niinku miinaharava siihen. Joo, joo. Koska siinä on niinku sellaiset 1,5 metrin ketjut, juh, jotka pyörii siinä näin, aivan mahdotonta vauhtia. Ja sitten kun sä ajat sillä miinahan, niin se miina vaan räjähtää siihen ja sitten se nousee se... Ne ketjusysteemit, näin.
niin mä mietin sitä äijää, joka oikeasti aamulla siinä juo ensin kahvetta. Sitten se vetää sellaisen nahkasuikan päähän. Joo. Ja ajattelee, että lähdetäänpä pikkusen kuule noita niin miinoja. Haravoomaan. Ei mitään, se Sermania joo. siinä hehkuttaa niinku hetken aikaa. Joo, tuplahehkutulla varmaan ottaa Sermanin. Voi ottaa tuplahehkunkin välillä. Mutta tähän Serman tankkiin sai viittä eri moottorivaihtoehtoa. No niin. Ja tiedätkö, mikä oli mun mielestä niinku kaikista niinku erikoisin moottorivalinta, mitä sä voit niinku valita tankkiautoon? Siis tankkiautoon, kun siis panssarivaunu. Niin, no. Tähtimoottori. Oliko? Sä sait tähtimoottori laitettua siihen ja ne on silloin, kun ne on suunnitellut sitä, niin mä en oikein tiedä, mitä ne on ajatellut, koska sun piti tehdä sitä tankista niin kuin tosi korkea, että sä sait sinne sen tankin keskelle niin kuin asennettua sen tähtimoottori. Niin että jos se on niin kuin johonkin sodas, niin koska se tankki on niin korkea, niin se oli helppo, siinä oli niin kuin helppo osua. Että se oli sen takia niin kuin... Vähän surkea oli... homma, se tähtimoottoritankki, joo, se oli siinä kohtaa. Oli. Siinä kohtaa huono moottorivalinta sillä lailla niin kuin tähtimoottorilla laittaa joo. se. Kyllä, mutta siihen pystyi myös laittamaan niin Fordin V8. Myös okay, oli okay. Yksi valinta. Ja sitten ne oli ollut kans niinku tosi luovia sen panssarivaunun moottorin kanssa, niin se pystyt myös valita siihen katepillarin moottori. Ja se katepillarin moottori paino 2,5 tonnia, se pelkkä moottori. Että mun mielestä ne on ollut niinku aika kekseliäitä, että laitetaanpa tällaisen työkoneen moottori siihen. On. Anyways, nyt mennään siihen, että se on vetänyt sen suikan siitä päähän. No niin, no se on lähden puolen päällä. Se on lähden puolen päällä siinä. Niin pikkuisen kuule se vetää suikan päähän, spaddu huuleen, ja ottaa niistä kahdesta vivusta kiinni. Joo. Sitten se lähtee, lykkää ne molemmat niinku eteenpäin, ja tietenkin. Se lähtee niinku vintat siitä näin, ja se lähtee pyörimähän. Ja sitten ampuu sinne mistä kentälle. Kentälle, mistä pitää haravoida, ja se vaan pyörii siinä näin. Niin pikkuisen, mä uskon, että silloin sellainen fiilis, että se on elos. Niin kuin siinä vaiheessa. Sitten miina tuloo ja taas se räjähtää. Pomppaa pystyyn ja sitten... Pomppaa pystyyn ja se vähän näin. Ja sitten siitä jatkuu. Läpät vaakaan. Mm. Mä uskon, että kuule, jos se painaa johonkin Prisman pihaan sillä. Ja siinä on Nissan Qashqai. Ai vitsi, joo. Ei paina mitään. Kun märkää rahaa siitä. Mm. Mm. Se on ajanut, joo, jos se on sen paikalla. Mm. Siis jos se on Qashqai, massikaitsu on niin kuin tämän... Se on mennyt sen paikalle. Niin, Sermanin paikalle. Mm. Niin... Kaitsua ei ole. Ei. Massikaitsu on hävinnyt. Se on flat. Se on kuin pannukakku siinä maassa. Tuli mieleen, että mitä mahtaa tämän luuriin soida, joka vetää sitten sen 1-12 tunnin vuoron tässä näin. Niin mä ottaa... Born to be wild. Ja sitten se nostaa pystyyn välillä. Mm. Siis nyt mulla tuli saan olo, että siis... Sitten se nousua pystyyn, niin se laittaa vaan kovemmalle tuosta mankasta. Totta kai se painuu kovemmalle. Niin, niin mitä pystynpä se nousua, niin sitä kovempaan vanhan mankka. Mm. Joo. Joo. Mä ajattelin sen niin pitkälle, että se on vetänyt kentällä, niin se on ajanut kato 6 tuntia putkeen. Välikahvi. Ottaako välikahvin puolen päällä, ottaa luukun auki... Siemaaloo niinku kahvetta siinä, katteloo aikaansa. Se totta kai näkyy varmaan sarka, mitä se on tullut haravoonut siinä. Kyllä. Siellä on älyttömiä reikiä vaan siellä keskellä. No onhan totta kai, mutta on myös varmaan hyvää pintaa tekee sellainen kettinkin homma siinä edes. Ja... Käykö rasvaamassa välissä? Käykin. Käy rasvaamassa, totta kai. Totta kai se rasvaa ne laakerit päästä, että se jaksaa pyörittää taas, koska se varmaan vaatii vähän rasvaakin. Mä uskon, se vähän vaatii. Joo. Sitten oli... Hieno näköinen, kun joku veti heinäpellolla sillä. Sellainen kauhia niin pölypallo vaan näkyy. Se veti heinäpellolla sillä. Pöyhi, kyllä. Mutta joo, tää oli sellainen, että vitsi, niin kuin mikä laite. Ihan niin kuin, en ota mihinkään niin kuin poliittisesti mitään kantaa tai mihinkään sotajuttuihin. Ja mitään sotajuttuja tässä ei ihannoida, että nyt lähinnä kun puhuttiin näistä ohjuksista, niin puhuttiin vaan ihan mekaanisista laitteista. Kyllä. Ja joo, kyllä. Sodan jälkeen miinoja on. Mm. Ja jollakin ne pitää haravoida. Kyllä. Ei siihen varmaan parempaa värkkiä kuin tämä näin. Sermantan crap. Crap. Elikkä niinku crap. Elikkä... Ottaa kiinni. Ei ku crap. Crap. No. Se on niinku toi... Rapu. Rapu. Kyllä, rapu. Joo. Se on rapu. Joo. Tankkirapu. Se on tankkirapu, joo. Okei. Kova peli on sekin kyllä sitten. Oh. Oliko sulla muita tällaisia isoja koneita siellä antaa?
ei mulle tainnut nyt oikein olla. Mä niin sytyin tästä M4 Shermanista, että mulle ei tähän vaiheessa. Ehkä seuraavaan jaksoon keksitään sitten joku toinen tällainen mekaaninen laite. Onko sulla niinku, tulisiko sulle mieleen jotakin mekaanisia laitteita, mitkä niinku sua niinku sykähdyttää sillä lailla? TPM. TPM? TPM. Elikkä koko profiili kalliopora, millä tehdään koko profiilisia tunneleita. Joo! Se halka-asia on, tiedätkö, sä oot nähnyt niitä, kun ne puhkaisee. Mähän se vähän on tunnelin tässä ihmemies-elokuva, se on sellainen. Onko? Oh, sehän... Mitä se tekee siihen? Siis se poraa... Se ihmemies poraama sitten? Ei, siinä on siis... Okei. Okay. Se on ihmeperhe se elokuva, ootko on, nähnyt? Joo, se on... Siinä on sehän on se sama vehe, millä se tulee, se yksi päävastus siinä. Se poraa niin kaupungin... Joo. Alta sieltä. Pora. Sitten se seisoo koko ajan sen päällä siellä. Sitten se tulee sinne yhdessä kohtauksessa. Siinä on se pyörii sellainen niinku... Terä. Mm. Se on se sama vehe. Se on se justi muuten se ihan se sama vehe, juu. Se poraa, sillä se vaan sen jälki ei oikein, mä oon nähnyt kyllä, kun se ihmemiehes poraaloo sillä. Joo. Niin se tarkoitus on tehdä vain reikää. Tässä yritetään tehdä niinku käyttöön otettavaa reikää kerrasta. Joo. Eli tällä siis porakoneissa TPMs, niin pystytään tehdä niinku junatunneleita niinku maan alle ja liikennetunneleita. Puhutaan nyt liikennetunneleista. Joo. Ja no niin eristyksellisiä, että se tekee tosiaan koko profiilia poratahan ja samalla pystyt sen niinku lujittamahan mennessä. Eli siellä on niinku sitten sen perästä se maa-ainessahan tulee taaksepäin kuljettimia siellä sisällä. Mm. Ja sitten se pystyy tähän niinku betonoida, niinku, se pystyy tähän niinku tehdä valmiiksi. Niinku, siellä on niinku mukana aina elementit, millä se tekee niinku ihan mieti. Aivan, joo. Siitä oli joku TV-ohjelma, mikä on kuvattinut niinku tällaisella. Joo, justi. Sillä ne painaa niinku isos maailmassa niinku reikä. Ja sen on tosi härskin näköinen se itse poraus. Se on, joo. Se on niinku, periaatteessa niinku tosi tasainen, mutta siinä on niinku sellaisia piikkejä. Joo, siinä on sellaisia, joo, kyllä. Siinä on sellaisia piikit, millä sitten mennään, eli kovapalat, millä se sitten rohi. Ja niitä kovapaloja aina vaihdetaan. Niitä vaihdetaan, joo, kyllä. Niitä pystyy operoimaan. Kai ne ottaa sitten palan pakkia aina sitten ja vaihtaa. Siihen tulee aina tietyn ajon. Mutta se on siis tosi mielenkiintoinen etenemään. En nyt yhtäkkiä osaa sanoa eikä oikein tiedä, että sehän riippuu ihan minkä kokoinen TPM sulla on, että paljonko se on niinku sitä valmista tulee periaatteessa tunnissa siinä. Paljonko se on niinku esimerkiksi se TPM, jos ajatellaan niinku tunnelin leveyttä? Joo, no se on, sanotaanko vaikka... 10 profiili, 10x10, niin kuin tiedätkö, halka-asiat, 10 metriä halka-asiat. Jos halka-asiat. Se on sen 10x10 terän, niin se on jonkun kokoinen. Se on jonkun kokoinen, joo, ja yleensä se on joku 400 metriä, 500 metriä pitkä se pora. Mm. Eli ei sitä kannata, niin kuin, jos sä teet 400 metrin tunnelin johonkin maan alle, niin ei sun kannata sitä poraa niin kuin lyödä käyntiin ensimmäisenä. Katsot rivistä, että mitäs vehkeitä tässä niin kuin olisi, millä lähdetään niin kuin poraamahan, niin ei sitä 500 metrin poraa laiteta 500 metrin tunnelin takia käyntiin. Joo, ei. Ja siihen lähdetään, niin sitten ne louhitaan ihan muulla jumboilla. Ja mitäs sitten, jos sä tuollaisella poralla niin poraat vahingossa väärähän kohtaan yhden 500 metriä? Mitä sitten tehdään? Minä tähän voisi vastata. Niin joskus poratahankin, niin sanotaanko vaikka näin, että sellaiselle hutiporaukselle ja tällaiselle, niin sille siinä matkan varrella viisas löytää käyttötarkoituksen. Ei, sorry, on pakko. Varmasti mä luulen, että jos sä hutia poraat sen 500 metriä, niin sovitaanko, että se on tekniikkatunneli? Okei, selvä. Joo, nyt on Sherman tankit ja TPM:t ja nopeat systeemit jätetty taakse, niin mennään seuraaviin asioihin. Hyvin usein, kun laitat snappia, niin teillä pyörii siinä niin kuin... Jotkin ohjelmaa. Pääasiassa lasten. Lastenohjelmaa. Mm-hmm. Niin, pitäisikö heittää, että mitkä on niinku sun suosikki lastenohjelmat, mitkä pyörii niinku tällä hetkellä telkkarissa tai muuten niinku suoritoista palveluissa? Hei joo, meillä on niinku niitä pestity bestiä on sellainen, kun siinä on ryhmä hau, on noussut tietysti, se on niinku ihan niinku... Miten sen tunneri menee? Osaatko ulkoa? Sanat. En osaa. Mä, nyt kun puhutaan tunnarista, niin mulle ei tule kuin Pokemonin alkutunnari mieleen.
Mulle tulee vaan muumit. Arvaa, miksi mä oon tuo Pokemonin alkutunnari mieleen. No. Senni löysi Roosan vanhan pehmolelun Pikachu. Okei. Okay. Ja kato, eihän Senni voi tietää. Senni on nyt 5-vuotias. Eihän se tiedä Pokemonista mitään. Ei. Ja tota, mä olin kahvipöydäs ja se tulee se keltaa sen salamanterin Pikachun kanssa sieltä mestolle ja sanoi, että kato minkä pehmolelun mä löysin. Se oli niinku jostakin sen pongannut sieltä Roosan niinku tavaroista, tiedätkö? Ja se oli aika isokin, saa mötijään. Niin, häntä puuttuu, sen mä huomasin heti. Roosa oli syvennyt se. Niin no, hätäpäissänsä, ensi nälkään. No, kuitenkin anyways. Sitten tuli sen kanssa ja mä sanoin, että se on Pikachu. Joo. Ja se oli, että pikaa mikä? Että ei hän ajatteli eri nimiä sille. Tarmoksiko vai Tarmeli vai miksi se sitä meinasi niin kuin heittää siinä. Oli vähän niin kuin tarmokkaan näköinen, kai sitä oli sitten speksaalu. Mä sanoin, että ei, se on Pikachu. Mm. Että se on Pokemoni. Mikä meni? Mm. Mä sanoin, että Pokemoni, että niitä oli ennen, että voi, että niin joo. Että se sanoo, että pika, ja kato, se lyö salamaa, ja se, tiedätkö, 5-vuotiaan silmät kato kirkastuu, ja sanoo, että kerro lisää. Mm. Mä sanoin, että mä en kerro, mä näytän. Pokemonit tulille. Pantiin Pokemonit tulille. Voi, en tiedä, oliko virhe vai ei. Uhka vai mahdollisuus? Mm. Pokemonin remastered, uudestansa niinku, otat sen niinku esille ja rupeat sitä käymään läpi. Mä otin sen niin syliin ja löysin jostakin Pokemonin näitä ensimmäisiä jaksoja. Joo. Ne on Charmanteri ja se on se Squirtle ja Bulbasauri ja Bulbasauri. Niin. Mikäs sun lempi Pokemoni on? Hyvä, kun mun isä ei ole vielä yhtäkään jaksoa kuunnellut missä nyt podcastia. Sen jälkeen, kun se on painanut Scanialla pihaa, menee siihen tietokoneelle. Ottaa, että pitäisikö kuunnella näitä poikaa missä vika podcasti jakso, että Pauli on sanonut, että aika kovaa Seppolaa. Onkin. Se ottaa tämän jakson siitä. Joo. Vahingossa kelaa. Squirtle ja Bulbasauri, niin onkohan se sellainen vähän, että joo, pojat, teitte tällaisen jakson sitten. On, onkin. On siinä, kun Vegasikaania sammuttelua pihaa, prötköttelöä siinä. Voi se vähän tuntua sitten, että vähän kaukaiselta. Arvo, tulee takaisin kutsu sulle. Niin, tulee armeija jopa. Tulee takaisin kutsu. Me puhutaan nyt silti kuitenkin näistä. Me ollaan menossa nyt tähän näin. Ja nyt vakavoidutaan sen verran. Mikä oli sun lempi Pokemoni? Mä en oikein. Kattoko Pokemonia? No, ei oikein. Mä olin tosi huono katsomaan Pokemonia. 97. Mieti, se on 97 tullut Pokemoni. Mä oon syntynyt silloin. Niin, se on onko mä Pokemoni? Jos sä olisit, niin se olisit varmasti Bulbasauri. Et sä voi sanoa. En voi, mutta kuitenkin. Mä oon tullut Pokemonien kanssa yhtä aikaa. Joo, ei se mitään. Mutta mä oon elänyt totta kai sen Pokemoniajan. Mä olin sitten kuitenkin vähän niin kuin jo niin vanha, että se ei oikein sytyttänyt mua, mutta mun pikkuvelihän on Pokemoni. Tai että se on niin voisi sanoa näin. Se on, joo, se on Pokemoni. Siis tykkää Pokemonia. Sitten kun hullupuudosta. Joo. Ja se on vetänyt Pokemonit loppuun asti ja niin. Jonain vaiheessa oli tällaisia Pokemonikortteja. Voi kuule. Niitä mulla on kyllä ollut itse asiassa. Onko kiiltäviä? Ei ole kiiltäviä. Mulla on sellaisia, ne oli tosi vanhoja ja osa varmaan olisi niinku tosi arvokkaita niinku nykyään veikkaa, koska ne oli jostakin perittyjä jostakin tullut. Niin kyllä. Niitä oli aika paljonkin, mutta isä on varmaan takkaan lämmittänyt. Ja hyvin on palannut. Mutta joo. Tosiaan joo, Pokemonit ei ole sun juttu, joo, mä kattelin sitä edelleen. Sanon silti, että on ollut aika hyvä tuote aikoinaansa, koska mä huomasin, että Senni on valikoova noissa lastenohjelmissa. Menö parpapapaa menö, se on ihan ok ohjelma, se on ihan fiksu ohjelma vielä, siinä opettavainen juttu näin ja on ryhmähaut,
varmaan opettaa omalla... Niin, Barbaubat on kyllä tuttu. Mm. Se on, sitä mä katson. Niin on. Se van... Siinä on vanha ja uusi Barbababa. Mm. Nyt on tullut niinku... Niin, vanhat. Ne vanhat, ja nyt on tullut uusi, ja se uusi tuote on todella hyvä, koska mä itsekin viihdyn katsomassa Barbababaa. Ne on tosi, tosi tota, niin kekseliäitä. Sitten kun niitä oli vähän niitä eri hahmoja, ja sitten oli joku tyttö Barbababa, niin mä kyllä pidin sitä joskus tosi viehättävänäkin. Ja tota niin, niin. Siihen Pokemonihin vielä sen verran tota... Pokemoni. Mikä Barbababa? Se, milloin se... Sehän erottuu vain tyttö siitä, että sillä on sellainen ja se puhuu tytösti. Niin, muutenhan on samanmoisia niin, palloja. No, niin, joo. Mitä? Niin, tota, niin, tota. Mutta on ollut varmasti tosi viettävä, what? Voiko sanoa poikki? No ei. No, jatketaan. Se Pokemonista, mutta edelleen, mun on pakko silti sanoa, mä haluan kuitenkin sanoa sen, että se on silti vetää mukahan. Siinä on niinku, en mä ihme tätä, miksi se on hei varmaan ollut niinku yksi niinku maailman suosituimpia, tiedätkö, sarjoja. Siitä on tehty videopelejä, sarjaa on tullut monta tuotantokautta, kortteja, sulla on ollut kortteja, vaikka sanoit, että sä on Pokemonista paljon pihtaa, niin silti sä oot ihme pyörinyt niiden kanssa härmässä, että tässä on nyt kortteja kuitenkin. Joka tapauksessa siitä on sulle niinku siunaantunut siihen. Niin. Siinä oli paljon hyviä tota niin, niin se oli mukaansa tempaaseva ja katsoin siinä varmaan pari kolmen jaksoa katsottiin sitä ja tota, sen jälkeen kun se siitä sitten otti sen nyt sen pehmolelu Pokemonin käteen ja lähti painamaan sitten meidän nuorimmaa sen Fian perähän, joka on nyt kohta kaksi vuotta niin kuin ikää tuota niin kuin ihan kesällä niin tota, se huuteli siinä että pika pikaa ja nyt tulee rihmaiskua ja salamaiskua ja kaikkia, että se niin kuin, ei ne ole ihmettä tarttuu. Ei, ja kyllähän niin joku fyrkä joskus tehnyt kyllä Pokemoneita. Joo, onko? Että, on saattanut vähän tehdä. Eikä se jostakin Japani, Kiina. Se on sieltä, ihan täysin sieltä, ja ne on tehnyt sen. Se on vähän niin kuin tota niin, loivempi versio, saa niin kuin onhan hopeanuoli aikoinaansa kanssa kova juttu. Joo. Vitsi, se on se yksi jakso oli. Niitähän oli silloin niin, että osa oli sensuroitu ja osa oli niin kuin hardcore hopeanuolta. Olisiko syystäkin sensuroitu ehkä? Kovaa settiä kyllä. No on kai, jos jonnekin laivan sisältä herää joku karhu ja sillä on kolme harppuuna ollut selässä 90 vuotta, niin on se nyt vähän, eikä mitä? On se vähän, että, vähän, että nyt on hyvää seppolaa, että ei ole syystäkin on niinku sensuroitu ehkä niitä osasta kyllä. Mä uskon, että siinä on kyllä aika monelle lapselle tullut unihin kyllä karhut muutamankin kerran. Niin, niin. Varmaan itse kullekin kyllä on sellaista settiä. On se ollut seppola. On. Kovasti. Mut joo, sellaista lastenohjelmaa, mutta tuo Pokemonin uudelleen sytyttäminen oli niinku, meillä kävi semmonen homma tossa. Joo. Mä vielä jäin jotenkin tähän Barbababa-hommaan kiinni. Käydään sitä Barbababa-hommaa vähän eteenpäin. Barbababathan siis pystyy muuntautumaan ihan miksikä vain. Tiesitkö sitä? Niistä tulee autoja. Yhtäkkiä se isäntä... Mulla puhelin menee sillä. Mun pitää vähän googlettaa Barbababaa. Mulla siis oli se... tässä joku juttu, mihin mä niinku tartuin. Se isäntä Barbababa, jos lähtee siis niinku piknikille, sitä tulee pussi. Ja ne menee ne lapset ja se emäntä niinku sinne sisälle. Sitten ne ajaa niinku sillä isäntä Barbababalla sinne mestoolle. Joo, hei, nyt mä tiedän. Kun sillä oli ne ripset, kun mä sanoin, että se on jotenkin niinku viehättävä. Se on niinku tosi mukavan näköinen tuo musta mölliääne. Kyllä tuo voisi viedä mun piknikille. Se on se niitten äiti. Se on justi niitten äiti. Siinä on varmaan... Joo. Se on tosi... On kyllä, joo. On. Ja se puhuu viehättävästi ja se käyttäytyy mukavasti. Joo, sitä mä niinku tajusin, että se oli niinku tosi viehättävä. Joo, niinku, ei siinä ollut mitään niinku... Ei. Ja tota, mikä sulla on ollut lapsuudessa sitten tota niin, mikä sun, sanotaanko nyt vaikka top 3 lastenohjelma? Top 1, tai niinku ihan ykköseksi menee Muumit. Muumit on ollut aina ihan klassikki. Joo, klassikki. Ja tota, sitten varmaan aikanansa on ollut, mitähän mä olisin kattonut? Sinisen talon alle. Ihan paska. Ei lähtenyt ikään.
Äkä. Mua ärsytti se. Mikä siinä ärsytti? Oliko en mä tiedä, se oli jotenkin... Vähän aikaansammattoman oloinen kaveri. No niin, aikaansammattoma. Jos Sinisen talon nallille veiskulle vinokoneen, niin ei. Se ei siihen kantapäälle kuule sai. Se ei sitten varmasti. Sillä ei ollut edes autotallia. Ikään niissä jaksoissa ei menty sen autotalliin. Ihan oikeasti. Se oli niin aikaansaamaton se Sinisen talon alle. Prätkähiirien motolle, kun veisi sen vinokoneen, niin se olisi illaksi. Mm. Ja puhaltaas penkkiin. Kyllä. 300 ihan koska vai? On. No, sitten se on... Kuka kaivaa skannen siihen, olisi Pirjan kanssa. No. Mestari tikkuu. Ja paluita rasvanaaka. Mä olin ihan varma, että se kaivaa kanssa. Ei, se on sellainen viritteenvelho-olonen. Se on vähän sellainen, joo, tietoja, joo. Se vaikuttaa kyllä enemmän säätäjäkaverilta. Mutta sehän on Turtlesista. Se on Turtlesista, ja se mestari tikkuhan olisi mun mielestä vähän niin kuin vaikuttaa sellaista säätäjäkaverilta. Joo. Se, jos se kaivaa kansia, niin se myös... Näpyttää, tiedätkö, penkissä. Se ei näpytä kuule yhtään mitään, se vaihtaa suuttimia. Aha, se on niinku oikein vanhan liiton. Joo, totta. Ei kuule makse, kun sitä ymmärrä mitään. Ja se kuuntelee, sillä onko synkas, sillä tikulla, niin se kuuntelee, onko kaasarit synkas. Synkas, joo. Joo, niin se muuten tikun homma on se, joo. Kyllä. Edelleen, top kolmossa mennään. Ykköseksi on tullut nyt sitten Muumit. Kakkonen, anna tulla vaan. Ei ainakaan Sinisen talon alle. Heitetään siihen Prätkähiirit Marssista. On kova tuote, ehdottoman kova tuote. Ja en mä tiedä, mun tekisi mieli ottaa kolmanneksi ehkä joku lasten elokuva. Ota vain! Esimerkiksi justiin se Ihmeperhe, sen mä oon kattonut niin monta kertaa. Huomasin. Ja niin myöskin autotelokuva. Että... On ne hyviä, menee vaikka siihen samalle kastille, menee kolmoseksi. Okei. Nytkin voisi ihan hyvin katsoa, kun tuolla on se. Siis ihan ok. Ja sehän lapsissa onkin hienoa. Että sä saat elää sen uudestansa. Mm. Se on ihan otei kattoa niitä lastenohjelmia. Sunnuntai-aamun hitaat aamut on best. Mm. Kattaa myös, että pannaan autotelokuva. Ja sitten sen ihan tykkää tosi lujaa autotelokuvasta. Mm. Ja niistä kaikista, niin kuin, mitä sä ehdotat. Sähän voit vähän niin kuin, kun sä haet siitä suoratoistopalvelusta sitä näin, niin sähän pystyt sitä vähän myymään, että mitä kattotaan. Niin, laittaa siihen autot, niin sä oot vitsi, että mikäs tää on, tää ehdottaa tämmöstä. Sitten autotelokuvat on tehty, Lentsikat, ihan huippuelokuva. Ne on kaikki niin, kuin niin hyviä, että ei mitään rajaa. Minähän menee saa nollattua itseensä aika paljon, kun katsoo sellaisen. Mm. Ja mikä sen parempaa kuin lapsi syylis kattella elokuvaa. Niin, joo, toki. Mm. Sulla menisi näin. Okei, mä heitän kuule top kolmoseen, niin kai ykkös siellä menee ehdottomasti Prätkähiiret Marssista. Joo. Motot, vinskit, rasvanahka, lalli, leipäjuusto, se koko porukka siinä. Ihan mahtava porukka. Ne sai paljon aikaa kyllä siinä. Kyllä. Ja mä muistan silloin nuorempana aina, siinähän on iskulause, että ja ei kun hanat auki, niin mä jonkun kerran oon huutanut sen, kun lähdetään polkupyörällä vetähän lujaa. Oon huomannut itteni huutamassa sitä. On ihan sama juttu, joo. Ei olla varmasti ainoita, jotka on huutanut sitä samaa kommenttia. Joskus kovaankin ääneen on huudettu, mutta tosiaan, niin, sanomaan. Pienellä aasinsillalla, niin silloin kun sä oot ollut pyörä iäs, niin teikö sä mitään niinku modifiointeja niinku polkupyöriin silloin? Joo, tehtiinkin. Ja minkälaisia pyörähyppyreitä sulla on ollut? Hoi kuule, ja onkin. Aluksi oli sellaisia pyörähyppyreitä, mitkä ei kestänyt. Minä kävi niin, että sä ajot niin kuin nokkaperät sillä, kun se lähti se lauta pois päältä ja sä ajot sitä niin kuin koroketta päin siitä suoraan. Joo, mulla on, terveyttä kirjoittaa. Mulla on, olisi niin hyvä tarina kyllä tuo. Myöskin sitten siinä vaiheessa, kun niitä opiskeltiin, niitä pyörähyppyreitä, niin sä johonkin vaiheessa huomasit, että sä et voi tehdä niin kuin liian. Kun mulla oli johonkin vaiheessa sellainen arvo, että mitä enemmän niin kuin kulmaa siinä on, niin sitä korkeammalle niin kuin se hyppää. Niin se tekee. Pienemmästä vauhdista tekee sen. Niin kuin, tiedätkö, se toiseen tuohon lujaa, niin se heittää pituutta. Mutta mäkin tein sitten sellaisen, mikä oli niin kuin aivan älytön kulma. Ja vesiletäkkö sinne oikein syvä. Ja mä ajattelin, että mä tuun kuulla sillä Jopon tapaa. Se ei ollut Jopo, vaan se oli joku helkama. Joo. Niin Joposta ei ollut tietoakaan vielä silloin. Siihen ihan niin täydet. Ja mä ajattelin, että tästä vesiletäkön yli. Niin siihen töppäys ja sarvien ylitte sinne vesiletäkköhön ja polvet auki. Ja sitten ihan märkänä ja samana kesänä mä muistan, että pystynkö mä ajaa mummulaan silmät kiinni 100 metriä, koska mä oon tullut niin monta kertaa sen, niin ilman käsiä ja silmät kiinni. Kun mä olin sanonut äiteelle, että mä kuulen ajan tästä mummulaan
vaikka silmät kiinni vaikka. Ja ilman käsiä. Väite oli vähän, että viittiinkö sua päästää, että kun on niin hirviporukkaa menee siinä autoon, niin mä sanoin, että kuule, ei mitään. Ei mitään, luota ei muu. Mitään. Homma HK. Ja tota, no, ei muuta kuin mummulaa kohde ja 50 metrin kohdalla. Mä ajattelin, että no ei mitään, että nyt ratista irti ja silmät kiinni ja siitä polkemaan, niin suoraan nokkospuskahan sinne. Ihan niin syvälle nokkospuskahan kuin sinne ojahan ja pyörän kanssa sinne ja itkut ja parahdukset. Ja... voi sitä nokkoosen pistosta määrää, voi terve, se kyllä. Tuntuu hyvältä. Aina nokkospuskahan on joskus päästetty kyllä, jarruttamalla tai jarrullisella pyörällä. Ja sitten ei tietenkään, niinku, ei sitten tietenkään niinku takaisin kotia, vaan mummolahan sitten kertomaan siinä kauhias itkus, että nyt on käynyt näin, että äiteille ei sitten saa kertoa, kun mä ajon ilman käsiä ja silmät kiinni. Niin kuin, että, tietenkin. Joo, meillä laitettiin pienempää eturengasta, pikku takarengas, iso eturengas, ihan perussetti. Mitäs muuta meillä oli? Amerikkalaisia pyöriä kopioitiin, mihin tehtiin korkeampia sarvia. Joo. Ja lestaa tehtiin. Joo. Sellaista. Ja tota, mitä räpättimet? Räpättimet oli meillä se juttu kans niis, mutta kuule, uskaltaisinkohan mä sanoa, että mietipä tätä. Me elettiin sitä aikaa, kun oli... ensimmäinen Fast and Furious-elokuva tuli. Nyt tuo on kova. Meillä oli neonvalot pyörässä. Oho! Dynamon kautta. Me tehtiin alustavalot niin. Oho! Aika raju. Aika hyvän näköisiä oli lopuksi. No oli varmaan. Tuli ensimmäisenä sellaisia putki, niin kuin neonvalotiekkoputkeja. Niin masenneltiin niitä polkupyöriin. Ja ajettiin dynamolla sinne virta, niin sehän valaasi sinne alhaalle. Justiin. Mitäs sä meinaat laittaa? Mitäs meidän missä vika E30 on tuossa samanmoiset kanssa? Mietin, se on sieltä asti. Meillä on polkupyörähän laitettu ja päästään pyrjoussi sen niin kuin toisen viheriät neuvalot niin kuin periaatteessa auton alla. Oh. Ja edelleen se on. Oh. Ja mun mielestä ne on aika siistejä. Justiin katsottiin sitä Ohanin kisaa, niin Tiinillä oli RGB:t ne. Niin oli. Ei näyttänyt yhtään niin kuin NS Pokemonille, vaan niin kuin tosi siistin näköinen. Joo, mä en tiedä, miksi tuntuisi, että olisi niin kuin Pokemoni tai sellainen, että se olisi, ei olisi niin cool juttu, että se on niin kuin vaihtaa väriä. Tiedätkö, että se niin. On niin kuin, näyttää se niin kuin karusellilta, tiedätkö se. Mutta se oli mun mielestä tosi freshin näköinen. Näyttää, että se leijuu se auto. Jotenkin. Niin näyttää, se muuten se viimeisin Tara-liveri, niin se oli muutenkin aika fresh. Niin oli. Se on hyvän näköinen. Voitti muuten sen sarjan. Niin, voitti jo. Joo, silloin riitti nälkä siihen hommaan. Ja on edelleen, vaikka on ollut pois vähän niin kuin Euroopan kentiltä, niin on vetomies. Ei vain pääse mihinkään, kyllä työntää. Mitäs James Deani muuten? Se ei ole mulle edes ollut niin tuttu, niin sä heitit siitä, että se jonkin vai se ollut Suomessakin ajamassa. On ajanut Suomessa E30, joo. Se on ollut silloin alaikäinen ja en muista, oliko 15 vai 16 vuotias, kun se on ajanut 2006-2007. Nyt tähän luokan korjauksia, koska muista Viitalan Mikko on voittanut sen Botniaringilla kisossa. Okei, just. Viitala Mikko on varmaan ajanut kuule Opeli Kadetilla silloin. Joo, itse joo. Asiassa Kupe Kadetilla jo silloin. Ja Deani on aloittanut 13-12 vanhana, kannattaa käydä katsomassa YouTubesta sen dokumentti, mihin se kertoo, Ford Sierra. Justi. Oho se miehiä. Joo. Tai rokkilainen. Niin, en tai muista, niin jompikumpi, jommalla kummalla se oli. Ja tota, sillä on aloitellut ja sieltä sitten käynyt tämän... ihan perusnormaalin nousun niin kuin moni muukin ja sieltä sitten Pemarin kautta Nissanihin ja sanotaanko, että ajo kytkimen nosto ja riftin kisous, niin mä luulen, että sillä on takana paljon. Se on ajanut tosi intensiivisesti. Kyllä, että sille ei ole kans niin sanotusti ei ole ollut oikotietä silläkään menestykseen kyllä välttämättä aina, että silloin kun mä oon Riikan ralli Laitseparkissa nähnyt sen ekan kerran livenä, oli silloin kun Rift All Stars, se on itse asiassa ollut Pöytälaakson Juhan ensimmäinen kilpailu. Joo. Minä se on ollut ulkomailla ensimmäinen tai toinen, anyways, mutta kuitenkin ensimmäisiä kilpailuja, mihin se kohtasi itse asiassa James Deanin silloin, niin sai jo silloin Falkeni S14 Nissanilla. Niin siinä oli valkoinen, vanhakoppainen sprinteri Mersu. Ja se ruosteraja oli kattoon asti. Ja avo traileri perässä ja siellä huoltovehkeet. Ja itse vaihteli renkaita ja itse oli konepelinalla ruuvas sitä. Laitteli silloin, se oli sen toinen kisa vissiin Drift A-Starsissa, niin laitteli 99. Justi, joo. Nolla talle. Joo. Ekasta vedosta nolla, koska lopetti suorituksen ennen kuin
oli niinku ajanut tuon suoritusalueen ylitte, eli lopetusviivan ylitte. Vähän niinku vahingossa. Niin vahingossa, joo. Ja sitten seuraavaan vetohon viimeisenä kuskina. Muista Björn Weisekki jo silloin Skylineilla. Ja ajokin, Pudmatti Keltainen sellainen, tietää muistaa, näin ei mitään. Ja tota niin, silloin oli 94, joo, jotain alla. Ryan Truecki oli ajamassa Amerikasta silloin tuota Laina Nissanilla kanssa samaa kisaa. Olisiko se ollut, ja Harald Valma, siinä oli varmaan niinku kärki. Ja Diinillä nollat alla, ja porukka oli niinku lähdössä, tiedätkö, sieltä Laitsesta niinku poispäin. Jopa moni lähdös silloin poispäin, kun tiedettiin, että Diini varmahan niinku tää viimeinen kuljettaja, nyt siellä on nollat alla, ja mulle ja monelle se oli vähän niinku never heard, joo, tavallansa, että mitä varmistelu 80, niin kannattaa ajaa, tiedätkö siinä. Riikan rallin, se Laitseparkin entry on, niin siinä on hyppyri. Joo. Siinä on hyppyri, minä koko auto nousee ilmaan, kun tullaan siihen. Siihen ja tota, mä sitten kuitenkin tota, otin Vainionpään Jarnon kanssa liikenteessä. Joo. Mä sanoin Jarnolle, että katsotaan tämä Diinin veto. Kun siellä liikehdintää rupesi olemaan jo tiekko poispäin. Ilta oli pitkällä ja viimeinen laittelu. Ja, niin mä ajattelin, että katsotaan nyt vielä, että olisiko, että kuinka Diini ajaa tuonne. Että varmaan 80 kannattaa ajaa, että pääsee vaan jatkoon. Joo. Se tuli sieltä. Ja se, kun sä jos sä näet, kun sä lähtöä joku tulemahan, niin kuin riftingissä, niin se päättäväisyys paistaa sitä ensimetriistä asti, että niin kuin tullaanko vai eikö tulla. Niin se lähti syöttähän ihan täydet sieltä. Se hyppäsi sillä, siihen vastaheiton jälkeen otti hypyn, ja siinä on betoniaita. Niin hypystä, hypyn sivuluisuus, ja kun se laskeutuu päälle, niin sen niin kuin, siiven päätylätkä jäi sen, tota niin, aidan päälle, ja se viisti siinä saan 20 metriä tulemaan siitä. Joo. Ja mä olin siinä kohtaa, että mitä? Että mitä tää tapahtuu? Se veti täydellisen suorituksen alusta loppuun asti, ja siinä mihin se lopetusviiva on, niin sitten jatkuu vielä, niin kuin rata jatkuu niin sanotusti varikolle päin. Niin se suti varikolle asti. Okei. Okay. Ei jäänyt kesken. Ei jäänyt koske. Niin joo. Siinä kohtaa vedettiin ukkojen kanssa kättä lippaa, että pikkusen on kylmähermoinen ukko tämä. Joo. Se on James Massin Dean, kyllä. Ja vähän tullut tulostakin sen jälkeen. No sen jälkeen jonkun verran on vähän tullut tulostakin, mutta joo, jakaa mielipiteitä, James Deani. Monen mielestä tuomareiden tai joidenkin sarjojen kultapoika ja suosikki ja on saanut voittoja sen takia, kun sitä suositahan. En mä tiedä, käykää katsoa sen ajoa. Jos nyt katsoo Omanista, se oli paras edelleen. Ei siinä mitään. Linjalla vehkeet ja homma toimii. Näin sitä voittoja tulee. Sellaisella niin ajolla, mitä sä ajoo. Ei sen kummempaa. Mitä sä itse oot mieltä? Joo, mä kans katsoin sitä Omanin kisaa, että tosi niin kuin värikästä se suorittaminen siellä. Että osa oli niin kuin tosi tota niin kuin hankalan näköistä se ajaminen niin kuin jollakin. Tosi hienoja vehkeitä. Joo, vaikka kuinka hienoja. Mahdottoman hienoja, joo, vehkeitä. Mutta taas sitten niin kuin se skaala oli tosi iso, minkälaisia ne suoritukset oli siellä. Joo, siellä oli niin kuin selkeästi niin kuin vähän niin kuin olisi ajanut niin kuin kahta sarjaa siinä. Siellä oli niin kuin selkeästi huonompia suorittajia ja tota niin parempia sitten. Rintasen Juha tuli kolmanneksi, onnittelut siitä. Hyvin ajat. Hyvin pelkkä. Ja hyvä tota startti DM-kkihin tuon kautta. On, ja mun mielestä tuo on niin hienoa mainosta Suomelle, että ohohon. Joku tuota niin äijä menee ajamaan sinne. Että. Kyllä, on ehdottomasti. Yksi hienompia riftingiautoja varmaan, mitä on Skenes kanssa. Hieno teippaukset hiilikuitukorisarjalla, kyllä, oleva peli, niin Rintasen vehe on kyllä siisti. Oh. Ja teknisesti huippulait. Muutenkin vähän pitäisi rimpahuttaa Rintaselle. Rintanen voisi tulla meidän kanssa vähän juttelemaan jokkiksesta ja muusta. Rintasellahan on jokkis tausta, isän ajanut jokkista. Aivan. Ja siitä ansain sillalla jokkikseen. Kyllä. Niin. Joo, kyllä. Ehdottomasti. Pitää soitella. Joo. Mitenkäs, Juha, sun jokkis kesä? Mä olin menossa sinne lasten tota ohjelmiin, mutta me taidetaan jättää se prätkähiiret sinne ykköseksi, nimittäin tää aasinsilta on tultu aika pitkälle. Ei muuten ollaan kuultukin. Kato, kun mietipä nyt, mä heitin, että prätkähiiret on ykkösenä. Mä en päässyt siitä kovin pitkälle, kun me ruvettiin virittämään vinokonetta siinä seuraavaksi, eikä ruvettukin. Niin taidettiin, joo. Joo, ja me speksattiin James Deanin tota niin, ajohistoria tuosta yhtäkkiä pois kuleksimasta. Joo. Onniteltiin Deania ja Rintasta ja joo. Niin. Ei ehkä mennä takaisin. Kysy jokkiksesta. Mä kerron joskus. Kerro joskus lisää, joo, sun lastenohjelmista, mistä sä tykkäät. Se on varmasti tosi antoisa. Mutta tata, mitenkä sun jokkiskesä? Minkälaisia mietteitä?
Hei, joo. Mitä sä haluaisit ajaa ensi kesänä? Nyt pitäisi katsoa vähän työhönsä, mitä sanois, voisi joku sanoa. Se asfaltti niin kunkku kiinnostaa. Onkos vanha kilpakumppani Martteliuksen Markus menossa sinne? Markushan on menossa kuule lasikatto Hondalla, tai takalasi Hondalla. Lasipua Civicillä, niin kuin meillä päin sanotaan. Lasipua Civicillä. Onko? Joo. Mä katsoin se jonkun pätkän, että se oli sellaisen homman. Onko tulossa jotakin hipopalikkaa siihen? Oliko jotakin tällaista? PC Racing alustat. Okei. Okay. Äijä nakkaa sinne kiinni ja koittaa tehdä niinku tällaista niinku rata-autoa siitä. Ei ole huono vaihtoehto tuo. Tässä kohtaa sä tietysti tiedät, että lähdös siinä jäädään ja ajamalla pitäisi mennä ohitteen, jos näin se menee. Kyllä. Erittäin hyvä pitää saada, erittäin hyvä ajettava, pitäisi olla sopivasti tehoa, välitykset saada tosi ihan natsaamaan varmaan, joo. Tosi aggressiivisesti pitää osata ajaa myös, että sä pääset sieltä ohittelemaan niistä. Kyllä, niin, pitää tulla tosi härskiä. Niin. Mutta varmasti Markuksen Civicki löytää paikkansa noista kisoista. Siellä on kumminkin niin valtavasti sitä arsenaalia, minkälaista kalustoa on, että on niistä 15 tonnin pikkuvolvoista vakio 3-2-3 matkaan ja siihen, mitä siihen mahtuu väliin, Fiattia, niin. Sumppia, systeemiä, että asfalttikunkku on siitä kiva, että se on niin kuin, se on niin sellainen, että siellä on kiva olla lintukirjan kanssa ja katsoa, mitä kaikkia siellä on. Kyllä, joo, siihen mahtuu varmaan kaikenmoisia välikoppaa ja tilhieskorttiakin kyllä. Joo. Hyvin mielenkiintoista. Se on, en mä tiedä, se on kiinnostanut. Se on tuttu ratakin sillä lailla, kun ajetaan Kemorassa. Mm. Se on ollut kuitenkin mun ensimmäinen 2016 Riftingin SM:n ensimmäinen kilpailu, mikä on ajettu. Ajettiin se niin sanottu jokkislenkki, eli lyhyttä rataa. Joo. Kiitettiin siinä, että radankin puolesta se on tuttu. Mä oon mennyt sen sivuluisuus, mutta sehän voisi koittaa ajaa vähän grippiä sitten. Mm. On, ja Kemora on, se on, mä tykkään tosi paljon asfalttikunkusta kyllä. Liittyy hyviä ja huonoja muistoja. Sulla riittyy niitä kumpaakin. Joo, molemmia, mutta jotenkin sellaista, mä en osaa oikein sanoa, minkä verran se kiinnostaa varmaan moni muukin, mutta jokkis on siitä mukavaa, että mua voi ruveta 2 viikon päästä ennen kisoja ruveta kiinnostamaan ja vieläkin kerkeä, eikö? Joo, se on siitä oikein kiva. Siitä niin mukava laji. Jotenkin mä oon näin ymmärtänyt. Oihän sinne kinkku-JM-hän ollut pari viikkoa, kun mä hommasin oman auton ja käytiin se vielä säätämässä, tehtiin laatikko uusiksi ja tultiin sinne ja jollakin lailla koitettiin pärjätäkin. Ja kunnon möhinä. Niin, ja hyvää oli ja mukavaa oli, että mennään sillä. Tuo jokkis on siitä, että se on niinku aika sillä lailla, ei nyt voi sanoa, mä teen sellaisen tavallaan oman sellaisen tilauksen, jos mä sanon, että jokkis on rentoa, koska se näyttää todellakin välillä sen toisen puolen. Joo, varmasti. Siinä joo. Kun sä sitä asfalttikunkkua ennen otat 5 kertaa vaihdelaatikon irti sieltä, ja toivot, että jos joku vaihdepaikka pysyisi päällä, niin. Siinä on vähän sellaistakin, mutta niin. Se on kumminkin kans kauden avaus, siellä näet kaikki kaverit, se on vappu, siellä on juhulaa, tosi hauskaa settiä. Sitten sieltä siinä on se hirsipaari, niin siinä on sellainen häkki, niin sieltä on kiva katsoa kisoja, kun autoja viihdettää ohitteen ja viettää kaverien kanssa aikaa. Ja tietenkin sitten se ajaminen siellä, niin mä pääsäkkiä laitan tän. Joo, sä oot joskus hirsipaari, että mun on lähettänytkin viestiä, että siellä on ollut teillä vissiin kivaa kyllä. Että. Joo, siellä on kyllä hyvä mähinä. Hyvä mähinä päällä, joo. Ja aina terveiset siellä. Niin, mitähän mulla muuta oli? Niin, että muuten se asfalttikunkku on sellainen, niin kuin, että siellä kyllä niin kuin mitataan, että kellä on hermot. Ajatellaan, että sä ajat alkuveden asfalttikunkussa. Siellä on siis kumminkin kuskeja niin kuin yleisessä luvakas 1-3-400. Joo, kyllä. Sä ajat aamulla alkuveden ja sä vaikka tuut kolmanneksi siinä. Joo. Ykkönen ja kakkonen menis suoraan niin kuin seuraavalle päivälle. Sä katsot, että nyt on lähtö numero 5 siellä taulussa. Mm-hmm. Ja sitten sulle tulee Pohjan Timolta tekstiviesti, että sulla on välierä numero 75. Niin sun seuraava. Aivan. Ja radalta 5. Ja no sitten sä rupeat katsomaan jokkis online, että että täällä on tää 75 lähtö, että siellä on tällä hetkellä sun nimi, että sä et tiedä oikeastaan ketä muita niin kuin siihen on tulossa.
Ja sitten sä odottelet sen 1-3 tuntia sitä sun yhtä lähtöä, missä selviää se, että jos sä vaikka oot ykkösen ja kakkosen joukossa, sä pääset niinku seuraavalle päivälle. Sitten sä koko ajan katsot, että no joo, että nyt siihen ilmestyy joku uusi kuski. Ja nyt joku uusi kuski. Ja sitten sitä mukaan spekstaahan niin, aina, että mitkä mahdollisuudet on vielä. Joo, kyllä. Okei, ymmärrän. Ja sitten johonkin vaiheessa, että ei muuta kuin viivalle, ja sitten sun pitää suorittaa sinne ykkösen, kakkosen joukkoon, jos sä haluat vielä niin kuin ajaa siinä kilpailussa. Ja sehän tarkoittaa sitä, että jos sä tiput siinä vaiheessa, niin illalla sun auto on jo myynnissä. Että siinä on niin kuin tällaisia. Aika jos tiput jollakin hyvällä autolla lauantai-päivällä, niin sä tiedät, että siitä on ihan mahdottomasti tarjouksia, koska väki on siellä paljon ostohousut jäljellä. Se on käytännössä peli mennyt siinä niin, käytännössä vähän. Niin kyllä, että se sun kisat on mennyt perseelle ja luultavasti sun autokin menee paljon todennäköisemmin kaupa. Okei, on raaka peli. Se on raaka peli Ranualla siinä kohtaa. Just niin se, että kun sä odotat sen koko päivän ja sitten sun pitää ajaa se hyvä suoritus, niin se on niinku lopuksi aika sellaista niinku hermoille käyvää. On. Pitää olla hermo kunnossa. Kyllä, kyllä, joo. Mielenkiintoista, tuo vähän kiinnostelua. Pitää vähän katsoa, jos sinne saisi jotakin kehiteltyä. Älkää tuumaa nyt liikaa mitään. Katsotaan. Joo. Ja joo, siellä varmahan itse pitäisi ajaa Jonin kanssa uudella kasipätkällä. Sä oot menossa sinne ajamaan? Joo. Minkä semmoinen kasipätkä teillä on uusi? Ihan uusi kasipätkä. Lyhyt vinkämi Movolla. Joo. Laatikko. Pitäisi olla ihan ok. Kyllä. Testiä käytiin ajamassa sillä viime keväänä ja se ravisti, eli siihen pitää tehdä pikkusen paremmat noi vaihdelaatikon kiinnikkeet. Ja muutenkin tuli sellainen, että tämä on kyllä niin kesken tämä auto vielä, että ei kyllä viitti ajaa tässä kisassa sillä, että säästetään se niin kuin tälle vuodelle. Joo, kyllä. Kyllä. Mutta soiva peli kyllä. Ihan soiva peli. Sylkiin muuta. Joo. Ja penkkiin oli ok. Ja jonkunlaisia odotuksia on kyllä että niin sillä voisi oikein keritäkin, mutta aika näyttää. Hyvä. Meillä olisi vähän tälle päivään muutakin hommaa. Pitäisi vähän mennä järjestelmään pikkuhiljaa tuota simulaattorikilpailua. Joo, Hälin Petri, tuolla varmaan odotteloa kuule tuolla toimistossa, niin me lähdetään palaveriin. Ja kyllä. Tulkaa Seinäjoen Ideaparkkiin. Ja ei, sen on vietetty jo. Se on vietetty jo. Se on vietetty jo silloin, kun tämä jakso tuo. Voiko sanoa, että hyvin meni kisat? Hyvin meni. Sanotaanko näin päin, että tulkaa Amerikan karsuun. Tulkaa Amerikan karsuun. Me järjestetään toinen samanlainen simulaattoritapahtuma siellä. Ja siellä on itse asiassa meillä jotakin näytettävääkin vähän teille. Meillä on näytettävää teille Amerikan karsoussa. Me julkistetaan siellä missä vika E30. Kyllä. Rifteri. Kyllä. Vedetään huppu päältä pois. Joo, ja katsotaan miltä vehkeet näyttää. Mä luulen, että näyttääkin. Varmahan tulee kyllä olemaan sen arvoinen, että kannattaa lähteä kattoon kyllä sitä. On ehdottomasti. Ja muuten, mikäs tilanne on tällä hetkellä sen auton kanssa? Kuituja odotellaan Liettua. Joo, kuituja odotellaan Liettuvasta. Ovat 3 viikkoa. Nyt voisi käytännössä sanoa, että myöhässä. Että niiden kanssa painitahan, että auto on maalattu ja sinne on perää pantu kiinni, sovitettu, kaikki syylärit on paikallansa. Ja edes on vaisfäbit kiinni ja hammastankoari justin sovittelu on kuikka. Ja siitä muuten alustat on kaikki Koskenollille. Kiitoksia, iso kiitos siitä huolta. Ja Simmas alustan myös. Ja saatiin vähän takapäätä progressiivisemmaksi myös. Ja sanotaanko näin, että kiirettä pukkaa ja lemmetin kautta pitäisi, koska se meillä oli teipparille. 25.3. Pitäisi olla teipparilla. Ja sen jälkeen painetaan sitten tukkaputkella ACS-hän ja julkistetaan siellä sitten. Kyllä. Uskon, että auto ei ole varmastikaan täysin valmis vielä. Ajamalla ei varmaan mennä sisälle, mutta kaikki ulkoa päin ja sisustat ja kaikki nämä pitäisi olla suht aika ready. Kyllä, joo. Että moottori ei ole vielä varmasti silloin vetokuntoinen niin sanotusti. Siihen pitää tehdä vähän sähköjä ja sähköjä. Putkistut. Ja itse asiassa putkista tuli tuolta Martelius X-Haustilta. Olipa yllättävää. Tuli putkisto siihen. Eikä yhtään ollutkaan yllättävää. Siihen tuli putkisto sieltä. Ei, kyllähän Martelius X-Hausti huolehtii siitä, että vehkeet kuulostaa hyvälle ja tosi hyvä valikoima. Tutustuttiin silloin, minkälaista kaikkia putkia sieltä saa ja äänenvaimenninta riftin käytöön, koska nythän riftingin säännöshän on se, että putki pitää olla ylitaka-akselista. Ylitaka-aksilla. Kyllä. Joo, se on sen jälkeen
se on tullut nyt tässä näin. Meillähän tuossakin autossa oli pystyputki, niin kuin mullakin on ollut E30 ja monessa muussakin vehkeessä, mutta nyt takaakselista on ylitte pitää ylettyä putkiin ja äänet on rajattu sinne, oliko 110 desibeliä, muistanko oikein näin, niin se vaatii tuollainen S38 pannu, kyllä iso turbo siinä vie, niin vaatii tuollaisen äänenvaimentaja sinne. Kyllä. Läpivirtaava iso äänenvaimen. Niin. Mm. Että sieltä saa siihen niin sanotut lääkkeet. Kyllä. Ja varmasti neuvot myös, että minkälainen se pitää olla. Niin. Kyllä. Martellus.exhaust.com taitaa olla nettisivu ainakin hyvin lähelle jotakin sinne päin, niin sieltä ostamaan pakoputket. Ehdottomasti. Pistäkää koodia ja ottakaa yhteyttä. Kyllä. Kiitoksia, Juha. Ole hyvä. Kiitos. Palataan aiheeseen.